tervetuloa uuden videon pariin. Perinteinen meikäläisen ideoima ja keksimä ja joka vuosi järjestämä Halloween Cruising 2024. Ja joka vuosi tää on aina vähän suurentunut, mutta nyt tuntuu, että nyt on suurentunut sitten heti kerralla enemmän. Autoja tulee koko ajan tuolta lisää. Silloin kun aloiteltiin tätä Halloween Cruisingia, moneskohan kerta tää nyt olisi? Ettei tuu hirveesti valehdeltua. On tää varmasti ainakin viides kerta. Niin silloin kyllä oli aika pienimuotoista, mutta tää on kasvanut nyt joka vuosi ja nimenomaan tää meidän Tampereen Halloween Cruising on se alkuperäinen. Nythän näitä on ruvennut tulemaan vähän joka puolelle. Oulussakin on Halloween Cruising ollut nyt joitain vuosia. Ja nyt on jossain Etelä-Suomessakin on joku Halloween Cruising, mutta tää on se oikee Halloween Cruising. Ja kalustoa tuntuu olevan nyt normaalia enemmän, niin ei mitään. Käydään vähän kuvailmassa, mitä täällä näet. Ja tänään päätettiin, että tää akun kanssa pelleily loppuu ja nyt on sitten uusi akku. Ainahan voisi ostaa tietysti laatua, mutta köyhät tietysti ostaa halpoja ja näin tietenkin sitten me ostettiin halpaa. Kyllä toi Bilteeman halpa akku on niin halpa, että niitä sitten ostaa vaikka kaksi sitten yhden hinnalla. Että 65 euroa. Oli halpaa. 60 amperitunnin. Ja koska kyseessä on Halloween Cruising, niin aina joissakin autoissa on sitten tämmöistä pientä Halloween somistetta. Se on oikein mukava nähdä, että ihmiset viittii nähdä vaivaa. Täällä on kavereilla asianmukaiset asusteet päällä. Tää auto on ollut, jos ei nyt joka vuosi, niin melkein joka vuosi tässä Halloween Cruisingissa. Ja tässä on aina hienot nämä Halloween rekvisiitat täällä autossa sisällä. Mitäs tosiaan? Ehkä tarkistaa. Katsotaan, jos saadaan tarkistettua, että koska tää tuli järjestettyä ensimmäisen kerran, että kuinka monennen kerran tää nyt, että toi on tosiaan toi jenkkirekka, niin se on kakstahti diisseli. Sen takia siinä on niin upeat äänet kuin on.
Ladakin on paikalla. Nelipiste ruiskulla ja kompina. Pieni Halloween koristelu siinä. Joku tullut aika komealla mersulla. Nyt on kyllä hieno. Siellä on arkku kyydissä. Jeepissä. Koe 20. Tässä on ihan samanlainen kuin meillä oli. Mutta tää on jo pikkusen rouheempi. Ei meilläkään niinku, ei meilläkään häävikuntoinen ollut. Tää on jo vähän rouheempi jopa kuin meillä. Hieno straippaus täällä leuhkasti kullanvärinen kädellekin.